Terve! Juomat hestisä, täällä on Battery Remix 24. Että mun vissiin isas Elliotin kanssa yhteistyössä tehty. Olekohan täältä vähän, ihan kuin mango tuoksuis. No, kokeilhanpas, niin maistaa. Joo, tässä on jonkinlaista hetelmäistä makua ja tämä on ihan ok makuinen kyllä, että tässä ei ole varmaan makeutusaineita käytetty, kun ei ainakaan tule semmoinen ikävä jälkimaku. Ei nyt mitään parasta energiajuomaa, mutta ihan käypänen silleen juomatta. Kyllä mä tälle voisin antaa arvosanaksi, no, 3,5/5 hyvinkin. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.